Suorin jaloin maastaveto. Loistava liike takareisille ja pakaroille. Lähtöasento. Kokeile liikettä ensin kepillä. Seiso lantion levyisessä asennossa ja keppi kiinni vartalossa suorien käsien varassa. Suoritustekniikka. Vie lantiota taakse ja kallista ylävartaloa reisien päälle. Keppi liikkuu kokaan kiinni jaloissa säären puolen välin asti. Nouse ylös ojentamalla lantiota. Sivustapäin katsottuna keskivartalo on tuettuna ja pää selkärangan jatkeena. Liike painoilla. Seiso tangon takana, tanko kiinni säärissä ja jalat lantion levyisessä asennossa. Kumarrut tankoon, pidä peppu ylhäällä ja keskivartalo tiukkana ja nosta tanko irti maasta. Korjaa ylhäällä vielä asento, jos tarvitsee, ota uusi happi ja vie tanko kohti lattiaan, käytä se lattiassa ja nosta ylös. Loppuun mulla on sulle vielä tips. Kokeile erilaisia otevariaatioita. Ristiotteella tanko pysyy huomattavasti paremmin käsissä kuin myötäotteella. Muista vain vaihtaa otetta sarjojen välissä.